Joo, tässäpä on sitten uusi haakisetti ja vapaana on Mikadon Spin Tube Pike. Se on 20 pitkä, hirmu jämäkän tuntunen vapaa. Testailin tuossa ja 20-55 grammaan pystyy heittelemään viehetä. Koitin minä tuossa nakkasin 60 grammastakin, niin ihan hyvin pystyy, ei mitään ongelmaa. Mulla on painavin viehe just joku 60 grammaa, että hyvin pitkälle tuohon 50 pieleen 50 grammaa mennyt isoimmat. Tai sen isompia tuskin tulen heittelemään. Ja Kelana on sitten Penpatle 2, 3 tonnin, 3000 sarja. Kato, vähän noita speksiä, mitä tässä on ollut. Siinä on täysmetallirunko, HT100 hiilikuitujarru, laakereita on 5 plus 1. Erityisesti kuitusiimolle suunniteltu puoli. Ja koko 3000, niin tämä koko, niin se on suunniteltu meritaimenen ja haavenkalastuksessa. Löytyy potkua tästä kelasta ja isommallekin kalalle. Ja yhdellä tutulla on tämmönen, niin se on kestävä. Helvetin kestävä kela. Ja tuo nuppi, tämä pipu, niin tässä kammessa, niin on tämmönen iso nuppi vielä. Siitä on mukava pyöritellä ja taistella sitten haukien kanssa. Semmoisella setillä mennään sitten haakin puolella eteenpäin. Ja siinäpä mulla nyt alkaa olla ne. Nyt kaikki hommat paketissa, mitä tarvitaan. Siinä on mulla jikivapaa. Tuota käytän siihen tosiaan. Siinä on se diipperiheitto. Ja sitten on haakisetti. Ehkä vielä joskus voi siihen sitten niin vaikka tuon vertikaalille niin oma setin. Mutta kyllä tuollakin pystyy, on se tuo jikivapa, niin kyllä sillä pystyy vertikaaliakin, mutta se saa olla ihan pikkusen hivenen jämäkempi. Mutta kyllä se onnistuu tuollakin. Ja jossain vaiheessa katsotaan sitten minä tien noista vieheistä esittely, kun se on niin monesti kysytty, että voisinko tehdä, niin tehdä, että onko niitäkin kertynyt. Siinä on 3 pakkia ja tuossakin on pakkia ja tuossa, no tuossa pakissa ei ole mitään, että minä olen luopunut. Mulle tullut näille sitten semmonen tilannut semmoisen laakun, niin minä saan siihen ne nätisti aina laakussa kuljetettua semmonen viehepakeille suunniteltu ja semmosia. Tämähän on tämmöistä kaikenlaista. Hei, tuohon minun piti näette, tosi. Tämä minun piti näette, niin kiinnosta tilasi. Just sitä varten, että viehetä osin, niin tämmönen tuli, katsokkeen nyt. Kuvassa näytti oikein mutta iso, että tänne niinku, niin tämmönen räklänpaskan koko, eihän tänne sovi mikään. Puolis sopii tuo. Niin se on tommonen Kiinan. Tai sitä pojille antoi leikkilaakussa sitten. No ei se ollut hinnalla pilattu, mutta kyllä ne on Kiinassa näköjään kaikki minikoossa. Mutta ei tässä tämän kummosen, mutta mennään näillä eteenpäin ja lopetellaan täältä tähän.